Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Täällä ollaan aika jännittävissä tunnelmissa. Itse asiassa tämmöisessä prahalaisessa kirjastossa. Siellä tulee salamia taivaalta. Meidän pitäisi täältä löytää 5 piilotettua chestiä, joista pitäisi löytyä sitten kirjoja. Ja kirjat me varmaan palautetaan sitten kirjaston tädille ja se päästää meidät sitten kotio täältä. Muista jättää like videolle, jos tykkäät nähdä Minecraftia tai custom mappeja. Ja täältä me tallustellaan, kuulkaas tänne, näin meneekö ovet kiinni heti perässä. No ei mennyt, no laitetaan, saadaan vähän draamaa aikaiseksi tänne. Ei, ovet menee kiinni perässä, me ei päästä täältä pois. Apua, kellokki kilkattelee itsestään, noin. Joo, kyllä nyt tilanne vaatii vähän vettä. Ja sit me voidaan aloittaa, kuulkaas, tutkimukset. No niin, missä niitä kirjoja on? Onko täällä ensimmäinen kirja? Täällä on erinäköisiä busleja, joita meidän pitää suorittaa. Ja sieltä tulee sitten chestejä esiin. Olisiko tonne? Haluaisinkohan mä tonne noin? Voi olla, että haluaisin. Käydään kokeilemassa tiputtautuun tonne. Me muuten jäädään tonne jumiin. Niin, ehkä me ei nyt mennä sitten tonne. No, tänne auditorion on muuten pimeetä. Te ette enää mitään, mutta enää minäkään. Toivottavasti mä en nyt pilannut mitään, kun mä menin klikkailemaan tätä jo aikaisemmin. Oh, tuolla on chesti. Mä en saa muuten sitä jo auki. Elikkä, joo, no niin, meillä on ensimmäinen puzzle käsillä. Meillä ei ole tähän nyt mitään työkaluja. Mitäs? Kertokaa nyt jotain vinkkejä. Joo, eiköhän tohon löydy jostain muusta huoneesta meille vastauksia. Joten tutkitaan vähän lisää. WC. Onneksi täällä ei kukaan ollut. Jahan, mikäs toi on? Tutkitaan heti. Tuolla on tommonen, vai onko se vaan tommonen ilmanvaihtoventtiili? Saattaa olla, mutta se sai heti kyllä mun mielenkiinnon. Onpa iso mesta kaiken kaikkiaan. Sitten mä pääsen täältä myös tänne. Mutta täällä nyt ei tee yhtään mitään. Haloo, onko täällä meininkejä? Onko täällä yhtikäs yhtään mitään? Tää on kyllä kunnon labyrinttikin, nyt mä oon taas täällä. Chesti! Anna tänne näin! Elä nyt tiisaile! Ei se tuu, okei. Tää voisi olla ehkä jonkinnäköinen tehtävä jopa. Koitetaan kääntää nämä kaikki oikein päin. Okei, siinä kuuluu joku ääni. Mä ehkä saan ton tosta jollain tavalla sit irti ja pois. Okei, katsotaan toi vielä tosta. Itse asiassa tää kuva näkyikin tuolla. Oi! Come on! Me saatiin ensimmäinen kirja. Sehän oli mielenkiintoinen. Aika tarkkana saa täällä olla. Voisikohan ne chestitkin olla aina sit tolleen kuitenkin näkyvillä siinä lähellä? Että niitä vähän helpommin voisi löytää. Okei, tuossa on kukkaruukku. Sininen kukka, muistakaa se. Se oli sininen kukka, jos sitä joskus tarvii jossain kohti, joskus jouluna. No mitä sitä kellot tiedätte? Mitä jos mä soitan teitä? Voisiko täällä labyrintissä olla muuten joku chesti? Ei löydy chestiä, mutta mä oon ainakin hukassa jo täällä. Kukkuluru, mitä kuuluu? Onks täällä kirja? Tuolla on chesti! Yes! Come on! Enpäs... Mutta mähän olisin nähnyt sen tyyli varmaan tuolta reunastakin. Onks täällä lisääkin? Mä en sinne kyllä päässy niinku piti. Mutta täältä näin mä ylsi sinne. Joo, näin oikeaoppisestikin saatiin toinen kirja. Katsotaan päästäisikö me täältä myös vähän häksäämällä tonne. Mä en jes, päästään. Jee, eiköhän mennä takas tänne mökkiin. Mikäs tuolla on? Command block. Jahas. Alright. No siellä, tuolla on chesti. Me nähtiin chesti. Eli mennään sinne äkkiä. Se on... toinen kerros. Eli se on niinku täällä. No siinähän se... Jahas. Tämähän on hauska. Pitääks mun löytää oikea reitti tonne noin? Okei, löydettiin ensimmäinen. Tämähän on hauska. Tohon. Me itseasiassa mentiin tohonkin oikeaoppisesti. Eli se on toi. Kokeillaan mennä tohon. Hyvä. Tättärää. Hyppy. 200 IQ. Ja tohon. Ei. Tähän. Jee, katos vaan, me teleportattiin tänne chestin luo. Se on meidän kolmas chesti, kolmas kirja jo. Mehän speedrunataan tää kauhealla vauhdilla. Äkkiä pois. Jännä, että mä en ollut mennyt tonne itse. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Praku Esity Gallery. Tähän tosiaan on siis niin kuin oikeesti olemassa tää kirjasto Prahassa. En tiedä löytyykö tää apinaukkelia kyllä sieltä oikeesti. Pääseekö sinne? En pääse apinaukkelin maailmaan. En olis kyllä halunnutkaan ihan suoraan sanottuna. Mä itse asiassa uskon, että nämä taideteokset saattaa oikeasti jopa olla siellä. Onko chestejä? Kukluru, Gate of Uruk. Olin just sanomassa, että nimeen sopii ainakin se, että tästä pääsis, koska Gate of Uruk. Ja hei, nyt on vähän liian helppoa.
Yksi meiltä enää puuttuu, ja se on, siis mehän tiedetään missä se on. Se on se musiikkipeli siellä alhaalla. Kai me lähdetään ihmettelemään nyt sitten sitä alakerran soittopelivehjettä, ja ratkaistaan tää leikki, lopetellaan tää, mennään kotiin nukkuun suihkuttelemaan, ja sit taas uuteen työpäivään. Työpäivään kohti, en tiedä mistä nyt höpöttelen, mutta koitetaan mennä sinne musiikkipajaan, ja sit meidän pitäisi vielä saada selville, että mikä ihmeen biisi, mikä biisi meidän pitäisi soittaa sinne, onko se niinku helikopter biisi vai minkä tahtiin pitää sinne pimputella menemään, vai voisiko se olla tota joku sata salamaa iskee tulta, vois olla ihan hyvä, siitä oli pieni tommonen hint meille tuossa pelin alussakin, kun tota me noja ukkoset ja salamat löi tuolta taivaalta. Täällä tämä on, tämä auditoriumi. Tuolla on toi chesti, jonka mä haluan. Ja tähän pitäisi pimputella sitten menemään jonkinnäköiseen tahtiin. Tätä pitää painaa ennen konserttia. Sitten tossa lukee, että soita hitaasti. Mikäs täällä on? Secret chamber. What? Mikä juttu tää on? Chest is locked. Mikäs tää on? Mä sain vettä ja maitoa. Mä saan niitä niin paljon kuin mä haluan. Mikä ihme juttu tämä on? Tekisikö nää jotain maidolla? Haluatko maitoa? Vettä? Kirjan? Näitä avataan kirjoilla! Paitsi ei avata näin. Aa, tähän tarvis just se viidennen. Okei, sit kun meillä on ne kaikki kirjat, me voidaan tulla availeen näitä. Onpa jännittävä tämmönen pikku lisä. Tosi hyvä, että löydettiin tää The Lord of the Rings. Okei, mä näin aikaisemmin, että siinä luki vaan The Lord. Mitäs täältä löytyy? Hei, tuolla yläkerrassa pystyy muuten kans tekemään noin. Löytyisikö tän alta itseasiassa jotain? Vaikka numeroita. Numeroita mä nyt mieluiten haluan, elikkä no, mennäänpäs tänne näin. Lyödään meidät uimaan tänne. Ei täällä on kyllä mitään täälläkään. Mä alan nyt, unohdan kaikki numerosarjat sun muut. Mä huomasin, että tässä on niinkun eri tasosi, eri korkeudella olevia ääniä. Kyllä teidänkin pitäisi jossain määrin kuulla. Mä yritän laittaa ne nyt ekaksi vaikka matalimmasta korkeimpaan. Kyllä sekään ei ollut ratkaisu, joten mä kokeen laittaa korkeimmasta matalimpaan. Oi! Yes! Ei oo totta! Siis muuten tää on mennyt niin nopeasti tää haaste. Siis oho, nyt lensi huulirasvatkin lattialle. No tänne on tullutkin nää. Se oli muuten siinä, kuulkaa sitten. Huhhuh. Kyllä tää aika vaikeeks menikin loppujen lopuksi tän kanssa. Muuten oli aika helppo. Nyt mennään kattoon nää secret chamberit. Oikeesti, huhhuh. Mä oon niin onnellinen, että toi meni läpi. Avataan toi. Sitten rur. Joo, mitä täältä tulee? Hei. Älähän nyt. Miksi sä et aukee? Mulla on se oikea kirja tässä. Ei, älä nyt rupeamaan niin lähellä. Mä oon lukenutkin nää kaikki kirjat. Tää on järjestävää, kun ei tiedä, onks tää nyt tän mapin vika vai pitäisikö mun tehdä itse oikeesti vielä jotain. Mä en ainakaan muista, että mulla olisi ollut mitään paikkaa, missä mulla olisi ollut mikään selvittämätön juttu enää. Vai oisko sittenkin ollut? Tosta me mennään kyllä nyt sitten läpitte. Katsotaan tosta creative mode. Nyt mennään eikä meinata. Sinä tyhmä laatikko, tuhoon sut siitä ja sutkin tuhoon siitä. Wow! No niin, päästiin tämmöiseen spessumestaan. Ei täällä ole näemä kyllä yhtään mitään. Täällä on jotain kysymyksiä. Pitäisikö näihin vielä vastata itse asiassa oikein? Täällä oli tämmönen kysymys, kun että mikä eläin seurasi Liisaa ihmemaahan? No tota, se oli se tämä jänis. Katsotaan, jos me laitetaan näihin kaikki oikea vastaus, niin tapahtuuko sen jälkeen vielä jotain? Ois aika hauska, jos tapahtuu. Näihinkin mulla on kyllä nyt oikeat vastaukset laitettuna. Minkäköhän takia ei taas ovet aukee? Ei! Mä jäin kiinni! Siis mikä homma täällä on, kun hommat ei toimi? Täällä on jotain ihan vääriä vastauksia lyötynä. Mä en tiedä, mulla oli oikeat vastaukset mielestäni, joten mappi oli vaan sekasin, laitetaan sen piikkiin. Nyt nautitaan loppushowsta. Victory, congratulations, kultaa ja timantteja tuli. Mä otan tän voittona, sanokaa te mitä sanotte. Se oli rehdisti pelattu, heitetään toi meneen tosta noin. Kaikki ei valitettavasti toiminut ihan niinku piti, mutta me saatiin muuten noin buslet tuolla tehtyä. Löydettiin ne kaikki kirjat ja ton tollasta. Mutta tää on välillä tämmöstä näiden mappien kanssa, että hommat ei pelitä. Toivottavasti kuitenkin tykkäsit tästä custom mapista, mä ainakin tykkäsin paljon. Muista jättää like, nähdään seuraavan videon parissa taas kerran. Se on, moro!